Hei. No, pieniä teknisiä ongelmia nyt tämän laitoksen kanssa, tämän kameran kanssa. Mä niin! Tuokki ja auki. Voitko se nyt pysyä siinä? Joko? No niin. Joo. 4000 seuraajaa täynnä. Kiitos ihan tosi paljon. Ihan huikea määrä. Ihan oikeasti kiitti. Siitä jatketaan taas sitten. Joo, sen verran minä haluan tähän alkuun sanoa se edellinen video, mikä oli. Ja siinä oli se Kestolosin paketti, mikä tilasin. Niin se oli se kuukauden toimitusaika siinä. Niin sehän ei ollut Kestolosin syy. Vaan hyö kysyi multa, että laittaako tulemaan osan tavakasta aiemmin. Ja minä sitten lastasin heille, että joo, että laittakaa kaikki heillä kertaa tulemaan. Ja heillä jäi osa tavakasta oli niin kuin, ettei heillä ollut vakastossa niitä ollenkaan. Ja ne oli justiin ne pehmeät leuvat, niin me sitten niitä jäin odottelemaan. Ne tuli niin kuin muualta, kun eihän ihan kaikkien vakastossa heilläkään voi tietenkään olla siellä. Että. Niin. Sitä, että kun jäi vähän semmoinen niin kuin kavamaan semmoinen ajatus, että nyt siellä kai porukaa miettii, ettei sieltä passo tilata mitään, kun on niin pitkä toimitusaika. Ei se oikeasti näin ole. Sieltä tulee nopeasti yleensä ne. Mitä nyt tilaakaan, mutta nyt oli tommonen juttu siinä. Joo. Nyt on ihan elipiirteen aloki. Lepasin sen perjantain viime viikolla ja kyllä se ihmetä vaan tekee tuo yhden ylimääräisen lepopäivän pitäminen. Nyt on ihan niinku eri fiilis. Jaksaa ihan eri tavalla. Joo. Mulla tuolla sahaa jauhaa. Ajetaan automaatilla tätä pinaproosipätkiä nyt. No se lavahan oli joku about 2300 euroa oli se lavan hinta. Mitä silloin viime videolla kanssa kyseli, että veikatkee paljon se maksaa se lava. Niin ei niitä enää kuin 1 metri tähellä pois. Piti tilata jo 6 metri sieltä kanssa tulemaan. Joo, nyt me tosiaan on näitä ajamassa näitä holkkeja. Me on näitä paitoja näistä osasta oikunut. Nämä on ajettu apat 50 milliin. Noin leveydet noista ja nyt pitäisi niinku sisälle tehdä rouhintaa ja sitten viimeistely ja sitten ulkopuolelle semmoista pientä muotoa. Joo, hommiin!
tämmönen pieni välijuttu, joku, en tiedä. Tiedättekö mikä tämä on? Itse on tämän tehnyt. Tein sen joku kesä sitten, kun täällä oli paljon itikoita. Ja tossa on, kun se kun tekee hommia, niin nehän sitten tulee selästä syömään, niin tämä on tämmönen. Minä ravin tällä selkä. Tää on hyvä. Tosi hyvä. Nyt takas töihin. Joo, nyt ne on rouhittu noin kaikki. Tämähän on tämä lastu tämmöistä pientä murua. Vähän on lämmintäkin vielä. Se on toi tinapronssi ihan mukava kyllä työstää. Sitten lähtee se lastu kyllä mukavasti irti ja näin, mutta se mikä tässä on paskamaisin, niin on tämä koneen siivous. Ja tätä kun me puhistamme, tämä tinapronssilastuhan menee, sitä menee ihan joka paikkaan. Sitä on niin pienissä paikoissa kyllä, että ei niinku tiedäkään, että semmosia koloja löytyy. Plus, että se on tuo pakan sisustakki sit ihan niinku täynnä lastua. Ja sitten kun sitä lentää tänne maahan, niin kengissäkin on sitä. No sitä löytyy sitten kotoa, kun menet suihkuun, niin sieltä lattialta ja voi vittu. Tää on sen puolen kyllä tosi paskaa tämä lastu. Mut joo, sitten viimeinen millipoikkeen. Näistä kaikista.
Voi vitun putki. Ne on ajettu kaikki. Nää on kaikki nyt 5 satkua yli 45. Sahaki teki hommansa, nyt on kaikki nuo ainutputket sahattu. Siinä on nuo loput. Sitten pääsee siivoamaan tätä koneetta. Mietin sen kyllä ehkä huomenna, että se valuttaa noin kuivaksi noin lastut, että ne ei ole sitten märkiä. Minä otan nimittäin talteen nuo kaikki nuo lastut, mitä näistä tulee. Siellä on jo viimeisestä hommasta vähän jo. Joo, sitten se ulkomuoto. Noitahan ei saisi olla sitten tuolla messingin seassa. Se nimittäin, kun nämä viepi kiekätykseen, niin ne väkyttää ne. Siellä on ne tyypit. Ei ole puhasta silloin kuulemma toi lasta.
tuli tommonen. Nyt sitten tein yhden jutun, mitä ei saa tehdä. Tätä ei varmaan kyllä pitäisi ehkä edes kuvatakaan, mutta... Tätä ei saa tehdä missään nimessä. Minä teen, mutta sun pakko. Kuuma. Vitun kuuma äkkiä se kiinni. Nyt se on valmis. Semmonen tuli. Se on aika lämmin. Kamu toi mulle kahvia. Ai että. Joo, ei olis kuin muutama enää tahella. Kuuma! Helvet! Apua! Vittu, et se on lämmin. Joo, nyt niitä on 3 ajettu. Anteeksi, 4.
Mie nyt ehdi näitä loppuja kuvaamaan, kun tota kellokin lähenee jo 3. Pitää lähteä tota kotia sitten. Nyt vaan sanoa, että toi lasto on kuuma. Tämä on väriäkkiä vähän vaihtanut tämä lasto. No, voipi olla, että tullaan nyt muutama palovamma kätteä tästä. Joo, mutta noita loppuja minä en rupea nyt videoimaan, kun tosiaan pitää minun lähteä tänään vähän aikaisemmin poikkeen, koska pitää ruveta pakkaileen, kun me lähdetään huomenna tahkolle viikonlopuksi. Jee. Ihan mukavaa välillä ottavaa mökkielämääkin siellä. Joo, mutta kiitos edelleenkin 4000 seuraajasta. Ihan huikea määrä. Oikeesti kyllä. Ja eihän siinä, nähdään sitten tota siellä Koneväen pikkujoulussa. Sehän on 3.12. ja siihen enää kovin pitkä aika oo. Nähdään siellä. Heippa!